kuunteleksesi hiukan Pokemon-räppiä? Hoida siellä laulaminen, niin minä hoitelen tämän vaikeamman tehtävän. Ja sitten mennään! Mä tunnen näin voiman sisälläin, jo kasvavan haasteen toteutan. Elektroninen Diglett, Nidoran Monkey. Venusaur rattataan Fearow Pidgey. Seeking Jolteon Dragonite Ghastly. Bonita Vaporeon Poliwrath Butterfree. Kaikki kokoon näin me kerätään. Pokemon! Etsin kaikki maat, vieraatkin, että voimani nää hyvin käyttäisin. Venomat, Polivat, Nidorino, Goldak. Ivysaur, Grimer, Victreebel, Moltres. Nidoking, Farfetch, Abra, Jigglypuff. Kingler, Raihor, Clefable, Wigglytuff. 32 löytyy tällä kertaa. Ja ensi viikolla räppäämme lisää. Tule vain mukaamme joka viikko. Niin löydämme ne kaikki. Kaikki kokoon näin me kerätään. Haasteen verraton Pokemon! Tässä tulee Pokemon Rap. Niitä on 150. Anna kaikille nimi. 32 tulee tässä. Yritä pysyä perässä. Kaikki kokoon näin me kerätään. Haasteen verraton Pokemon! Chubat, Primeape, Meow, Onix. Geodude, Rapidas, Magneton, Snorlax. Kengar, Tangela, Goldin, Spearow. Weezing, Seel, Gyarados, Slowbro. Kaikki kerätään, kaikki kerätään. Kaikki kerätään, kaikki kerätään. Kaputa Persian paras horsi. Raticate, Magnemite, Kadabra, Bibibel. Victor, Cloyster, Caterpie, Sandshrew. Bulbasaur, Charmander, Golem, Pikachu. 150 ainakin niitä on. Ja koko kerääminen haaste verraton. No, miten sujui? Ei höllä huulia. Saaks mä laulaa uudestaan? Antaa olla. Laulu on laulettu. Ensi viikkoon. Kaikki kokoon näin me kerätään. Haasteen verraton Pokemon! Pokemon! On taas se aika! 150 Pokemonia joka viikko. Ja noin 30 tapaamme tälläkin kertaa. Ei se ole vaikea. Kuuntele tarkasti. Alakazam, Doduo, Venonat, Machoke. Kangaskhan, Hypno, Electabuzz, Flareon. Blastoise, Poliwhirl, Oddish, Straussy. Raichu, Nidoqueen, Bellsprout, Starmie. Kaikki kerätään, kaikki kerätään! Kaikki kerätään, kaikki kerätään! Metapod, Marvakka, Kuunaka, Vaili. Dodrio, Seadra, Vileplume, Krabby. Likitung, Taunos, Speedle, Nidoran. Machop, Shelder, Porygon, Hitmonchan. 150 ainakin niitä on. Ja koko kerääminen haaste verraton! No, tänään oli helppo päivä. Mutta kaikkien löytämiseen menee monta viikkoa. Se on ainoa keino nimetä kaikki 150. Ensi viikolla jatketaan. Kaikki kokoon näin me kerätään. Haaste verraton Pokemon. Kaikki kokoon näin me kerätään. Haaste verraton Pokemon! Kaikki kokoon näin me kerätään. Pokemon! Pokemon! Huomio kaikki Pokemon-etsijät. Oletko valmis yrittämään parhaat? Tänään nimeämme 30 Pokemonia. Tehtävämme on vaativaa. Kaikki kerätään, kaikki kerätään! Kaikki kerätään, kaikki kerätään! Articuno, Jinx, Nidorina, Beedrill. Haunter, Squirtle, Chansey. Pokemon! Parasect, Execute, Muk, Dugong. Pizzotta, Lapras, Vulpix, Raidon. 150 ainakin niitä on. Ja koko kerääminen haaste verraton! Charizard, Machamp, Pinsir, Koffing. Dugtrio, Golbat, Staryu, Magikarp. Ninetales, Ekans, Oma Star. Skyter, Tentacool, Dragonite, Magmar. Ei ollenkaan hullummin. Nyt vaikein on edessä ensi viikolla. Lähestymme 150 Pokemonia. Eikä mikään voi estää meitä. Kaikki kokoon näin me kerätään. Haaste verraton Pokemon. Kaikki kokoon näin me kerätään. Haaste verraton Pokemon! Kaikki kokoon näin me kerätään. Pokemon! Pokemon! Kaikki valmiina! On Pokemon Rapin aika! Laulakaa mukana. Se kuuluu leikkiin. Pokemoneja on 150. Montako sinä muistat? Kaikki kerätään, kaikki kerätään! Kaikki kerätään, kaikki kerätään! Sandshrew, Pitoni, Psyduck, Arcanine. Eevee, Executor, Kabutops, Zapdos. Ratini, Growlite, Mr. Mime, Cubone. Graveler, Voltorb, Doom. Loppuhäämöt! Kaikki kerätään, kaikki kerätään! Kaikki kerätään, kaikki kerätään! Haaste verraton Pokemon! Charmeleon, Vortorbu. Mewtwo, Tentacool, Aerodactyl. Omanite, Slowpoke. Pitchot, Arbok. Siinä kaikki! Kun tahdot kaikkien nimet, Lisää tämän viikon rapin edellisiin. siksi kannattaa tulla joka kerta mukaamme. Kerätään yhdessä ne